Kuinka moni teistä tietää, mikä on rautatieläisten omenapuu? Joo. Tämmönen tietokilpailu kysymys, että kuka tietää, mikä on rautatieläisten omenapuu? Joo, se on olemassa kyllä. Mäkin olen sen kyllä kohdannut, mutta en mä nyt muista vain sitä. Kyllä se on ollut. Koetapas arvailla. Saako arvailla? No ihan vapaasti. Mä arvaan, että se on joku semmoinen koksikasa silloin, kun oli höyryvetunut. Niin, se saattaa olla kyllä taikka jotain vastaavaa. Mä keksin tämän ihan. Niin, en mä tiedä mikä ei se. Joo, ei se. Jos on nopasti, nopasin sillä, niin se mahoin. Ei se ole. Minä olen yhdeltä ammattistatukselta puutarhuri ja aikanaan tutustuin rautatieläisten omenapuuhun. Kun tässä nyt on rautatieläisten kristillisestä yhdistyksestä kysymys, niin mä sen takia kysyin tämän kurillani tämän kysymyksen. Nimittäin aikanaan jo, se on ilmeisesti jo tuossa jo ennen toista maailmansotaa, niin on jalostettu tällainen erityisomenapuu, jota sitten on alettu käyttämään hyvin paljon rautatieasemien edessä. Koristeomenapuu. Kyllä, niin on muuten. Linnunlauluissakin on ollut sellainen. Joo. Niin. Joo. Vähän virkistyy ja mies muisti alkaa virkistymään. Ja konepajalla oli. Joo, se on sellainen, se on sellainen omenapuu, joka ei kasva kovin korkeaksi. Se on siis jalostettu sellaisiksi se omenapuu, että se on se vähän niin kuin tulee tähän riippana alaspäin. Sen oksat, se ei ole korkea, se saattaa olla tämmöisen 2,5-3 metriä maksimissaan korkea ja ne oksat, siihen voi kasvaa hyvinkin paksu runko, mutta ne oksat ja muutenkin ne tulee semmoisena niin kuin laskeutuvat nätisti sieltä alaspäin. Ja itse hankin 2 vuotta sitten, nyt tulee kesällä 2 vuotta, niin omalle kesäasunnolle vihkiini tämmöisen rautatieläisten omenapuun. Koska se sopii niin kuin se omenapuu niin tämmöiseen niin kuin mulla on semmoinen uusi vanha tyylinen aittarakennus, jonka eteen se omenapuu sitten tuli. Ja siihen puuhun niin kuin ei kasva kovin isoja omenoita, ne on sellaisia pieniä rillukoita ne omenat, että varsinaisesti se ei niin kuin ole sellainen ikään kuin satoa, semmoista syötävää satoa tuottava puu. Ja on vähän väkeviä ne omenat. Joo. Maistettiin sillä. Mutta minusta se omenapuu on monella tavalla sellainen tietyllä tavalla symbolinen puu, että siitä on niin kuin, siitä on helppo hakea myöskin siellä kuvia niin kuin ihmisen elämään, monesti meistä ihmisistä ei kasva ainakaan omissa ajatuksissamme sellaista isoa, oikein niin kuin mahtavaa, hedelmiä tuottavaa omenapuuta, vaan me ihmisinä jäädään, ainakin omat arviot voi olla sellaiset, että me jäädään niin kuin aika semmoisiksi pieniksi puiksi. Ja minusta on kuitenkin hienoa ajatella, että pieni voi olla kaunista, niin kuin tämä rautatieläisen omenapuu. Ja tässä puussahan on erinomaisen hienoa se, että se tietenkin joka kesä kukkii, tai kevät kukkii kauniisti ja sitten ne hedelmät on, kun ne kypsyy, niin ne on kauniita, pienet omenat. Vaikka ne ei ole syötäviä varsinaisesti, niin ne on kauniita, niitä on kaunis katsella. Ja aina uudelleen joka kesä tämä puu tuottaa tämän oman satonsa ja ilonsa. Se on hyvin, hyvin runsas satoinen se puu. Se ei tuota niitä syötäviä omenoita, mutta siinä on aina paljon omenoita. Ja mehän tunnetaan Raamatusta semmoinen Jeesuksen opetus siitä, että hän
puhdistaa niin kuin, se on kuva niin kuin siitä, mitä ihmisille voi tapahtua Jumalan koulussa. Eli hän karsii kaikki kuivat oksat pois ja jokaisen tota, jopa niin kovasti siellä sanotaan, että jokaisen tota, puu, joka ei tuota hedelmää, niin se tuota, poltetaan ja tuota, se niin kuin häviää. Sitten siihen samaan Johanneksen evankeliumin Jeesuksen opetukseen liittyy ajatus siitä, että hän tahtoo puhdistaa jokaisen, että se kantaisi runsaampaa hedelmää. Ja tämähän ei niin kuin olisi sidottu mitenkään niin kuin, ihmisen niin kuin, ikään tai elämänvaiheeseen, vaan se koskee niin kuin aina kristittyä, että hän haluaa puhdistaa meidät. Antaa meille uuden mahdollisuuden elämässä ja uuden kasvun ajan. Ja mikä se sitten se aina se meidän elämän kasvun aika on, missä me voimme kasvaa ja olla hedelmiä tuottavia, niin se voi olla kovin monenlaista. Mä monesti ajattelen niin, että kun tapaan työssänikin sellaisia ihmisiä, jotka ovat jo ikämittarissa aika paljon, niin, tota, niin tulee mieleen se ajatus siitä, että sellainen jo vähän elämää enemmän nähnyt ihminen, niin se voi olla esirukoilija. Ja tehdä valtavan suurta työtä, tärkeää työtä olemalla tämä rukoilija. Kantaa hedelmää Jumalan valtakuntaan ja tuoda myöskin sen rukouksen kautta monien ihmisten elämään suuria asioita. Pyytää Jumalan läsnäoloa ja siunausta ja kaikkia niitä, mitä me ihmiset elämässä tarvitaan. Ja kun minä katson nyt tuolla omalla kesäasunnolla niin Vihdissä tuota rautatieläisten omenapuuta, niin tuota, se omalla tavallaan niin kuin muistuttaa tästä Kristuksen lupauksesta, että hän puhdistaa. Tahtoo puhdistaa minut ja sinut, että me kantaisimme hedelmää. Viime sunnuntaina oli hyvän paimenen sunnuntai ja tuota, ja hyvän paimenen sunnuntaina on tietysti puhuttu Jeesuksesta hyvänä paimenena. Ja mä tähän loppuun haluan nostaa yhden semmoisen kuvan vielä esille, joka liittyy Jumalan ja ihmisen väliseen suhteeseen. Ja tuota, tämä kuva on meille kaikille varsin tutusta psalmista 23. Ja tässä psalmissa on sellainen kohta, jossa sanotaan, että sinä voitelet pääni tuoksuvalla öljyllä. Mehän tiedetään se, että juutalaisessa kulttuurissa kuninkaat voideltiin aina tehtäväänsä. Kun tuli uusi kuningas, se aina voideltiin tehtäväänsä. Ja se oli niin kuin se voitelu oli merkki siitä, niin kuin Jumala on tämän kuninkaan asettanut erityisellä tavalla niin kuin kansan palvelijaksi ja johdattajaksi. Ja mä oon jotenkin jo puhutellut tämä kuva siitä, että tässähän ei puhuta kuninkaasta mitään. Tässä puhutaan kenestä tahansa Jumalan seuraajasta, jonka kohdalla sitten on tämä lupauksen sana, että pää voidellaan tuoksuvalla öljyllä. Mehän sekin hyvin tiedetään, että tämä meidän päänuppimeni on aivan erityisellä tavalla herkkä paikka. Päähän ei tarvitse osua kovin ison osuman, kun tuota menettää tajuntansa tai
voi menettää koko elämänsä. Ja ei ole mikään sattuma, että kristillisessä kirkossa alusta saakka niin kätten päälle panemisella siunattiin tehtäviin, ja tänäkin päivänä kristillisessä kirkossa siunataan tehtävään kätten päälle panemisella. Käsi pannaan pään päälle. Ja se viittaa tähän psalmin sanaan, että Jumala niin kuin voitelee tuoksuvalla öljyllä. Siis hyvin tuoksuvalla öljyllä. Sitä voi sanoa, että se on rakkautta ja hyvyyttä, mitä Jumala haluaa meidän jakavan toinen toisillemme. Kunkin meistä omalla tavallamme. Ja tämä tuoksuvalla öljyllä voitelu, niin se ei ole vain sellainen kertakaikkinen tapahtuma, niin kuin tuolla kuninkaalla oli, joka voitettiin tehtävänsä. Vaan seurakunnassa tämä voitelu tapahtuu, voi tapahtua päivittäin, kun me ollaan Kristuksen seuraajia. Näillä ajatuksilla mä halusin teitä rautatieläisen omenapuusta ja pään tuoksuvalla öljyllä voitelusta halusin teitä tervehtiä tänä keväisenä huhtikuun päivänä. Olkaa kaikki siunattu.